Sami, morjesta taas täällä, Mr. Android Man, ja tänään pelaamme Terrariaa, niin kuin aina pelaamme tällä kanavalla. Ja tänään tarkoituksena pitää The Destroyer. Ja kuten huomaatte, meillä on aika hyvät kamat tässä. Osa häksätty ja osa ei. Meillä on niinku me meillä sekä Mechanical War päihittää eli Destroyer, mut nyt saattaa tulla, ei välttämättä päihitetä, koska yö saattaa mennä, mut nyt lähtee. Onni? Ui, harkulla vaan. Ja kaikki pelin parhaimpia aseita kyllä on tietenkin. Ui, noin. Seuraa mua. Täällä on tämä areena. Mä vaan vedän harpusta. Ui, so. Excalibur. Ja Excaliburi emme ole yksikään häksänneet. Päihitimme 3 Destroyeria tossa aiemmin, mut nyt kuvataan video tähän YouTubeen. Vai mitä? Kyllä. Joo. Oi, se ampuksellaan. Se on jumissa, se on jumissa! Ui. Kyllä te unholiarveet, ne on hyvin, kun ne menee läpi kaikista, niin se tekee hyvin läpää. Näin. Tekee satoja läpää. Tässä on helvetin lagaa! No niin, lagaa. Ei voi olla näin. Nyt kun mä lähden sitä, niin oli silloin nää 30 000 helvetti. Ai niin, Megashar ei voi olla osumatta. Mikä tuo Madol on, kun se lagaa? Älä vaan. Lagaa yhtä polkusta. Ui, nyt se menee vähän nopeasti. Hemmetti, mulla on niin vähän helattu puolella. Mä en saanut noista screenshotilla enää pitää helaa. Kiitos. Mä annan täysille. Täällä on näitä helpulloja. Oh. Nyt lagaa kyllä pikkusen. Loppu sitten panokset. Joo. No Rainbow Run. Ei. Lumissa taas. Joo. Moi noin kai poster takana. No niin, sillä on nää 2000 hetkeä. Ei se oo enää puhunut. No se kuoli. Noin. Olis siinä. Ja näin! Tämä ensimmäinen videomme tälle kanavalle taisi olla tässä. No, tapetaan. Ei kohta varmaan otetaan ihan tavallista let's playtä, että otetaan ihan uusi maailma. Varmaan semmonen medium, jos mä kuviteltaisiin jamppoja. Okei, mut sitä ei tuu ainakaan vielä ehkä tänään. Ehkä tulee, ehkä ei. Niin. Joten tää osa taisi nyt olla tässä. Että Se se on on nyt moro.